niin, oikein mukavaa sunnuntaipäivää arvon katsojille. Ja jatketaan tota Final Formin levutusta näin ensi alkuun. Ja jos aikataulun mukaisesti sillä järkevän aika saada se valmiiksi, siitä alkaa kunnon palapelipalasien keräily ja sitten loput arkut. Ja sitten jos nekin saa hyvin, hyvään aikaa kuntoon, niin sitten olisi toi Sephiroth-bossi myös hoidettavana. Koska senkin mä haluan saada ennen viimeistä bossia. Tää on mulla tapissa, et mulla on nyt enää... Eiku hetkinen, millais mulla nyt olikaan? Eiku niin, Final Formian, juu, levutetaan. Master on mulla tapissa. Limitin ja Wisdomin ja... nämä. Mä tuun melkein loppubossin jälkeen tekemään tappi kans. Mut mun täytyy netistä lukea vähän, että mistä sä nää saa nopeimmin tehty. Joo, sillä lailla. Ei, nyt ei ollut mitään tavaraa. Annettavana. Paljon mitään XP:tä. Wow. No. Tää on tämmöstä. Yeah, this is it.
tästä niinku lähdetään liikkeelle. Aja. Back off! Gather! Yes! Ha! Back off! Yeah! Run! This is it! Nenäkutia. Ja pakko oli hiilata. Nope. This is it. This is it. Sille oikein mukavaa sunnuntaipäivää. Illain menee. Jääneitä kouluhommia. Jaa, okei. Okay. Joo, että vähän opiskelua sitten. Neljä expaa vaatii. Joo, aivan. 54 vaatii seuraavaa. Gather! This is it!
Ai joo. Tässä voi vaan mennä tovi, että mä saan tohon Final Formiin kunnon levelit. Näistä vihollisista tuntuu, että ei tuu tota XP:tä ihan sillain niinku mä ajattelin. Eiköhän se tästä. Tää on nyt tämmöstä ramppaamista. Ramppaamista aika lailla. Sä nyt teet ton. Gather. Back off. Negative. Hei. Uusi ability. Levelin myötä tuli auki. Tai mikä se on? Decreases maximum combo on the ground and in mid-air by one. Equip more to increase the effect. Okei. Okay. Raivimittari ei ihan vieläkään ole täynnä. Erilainen juttu. Ohitetaan noi tyypit. Se. Give me strength. Sä kräppäsit joo. Hei, nyt jumalauta. This is it. Hei, mitä paskaa tämä nyt on? Hei, mitä vittua? No, älä hiilaa, Sora. Kiitos. Me.
Eliks 10 expaa vaan tuli tosta. Wow. Ei, mun pitää näin tehdä. Wow. Voi vittu, sinne jäi yksi tuommoinen henki vielä. Gather! Back off! This is it! Tää on, tulee kyllä ole jo aikamoinen työ. Tää onkin. Mm-hmm.
Mä oon vittu jossain nurkassa nyt. Wow. Vittu mikä kulkero. Wow. Tommonen oli ihan pakko käydä sitten. Voi vittu, mun ei ollut tarkoitus tehdä tuolla. Blokata se aku, ei aku, mutta sniperin. Toi. Luoti. Nyt nurkkaa häpemään, siitä berserker. Kyllä. Ja Niffinlandille oikein mukavaa sunnuntaipäivää. Illan viikonloppu on mennyt. Ja tietysti sunnuntaipäiväkin. 34. Tää on niin puuduttavaa levuuttaa tuota Final Formia. Transformersia, okei. Gather. Joku elokuva vai... Back off. Vai... Gather. Piirretty. Pieneltä lenkeltä. Kasarisarjaa ja armadaa. Ah, okei, okay. Juu juu. Gather. It's over. Yeah. Sora, en osu tohon. Mulla on vittu targettikin päällä. Au. Auts. Voi. Sumaa tulee niin hirveesti. Gather!
drive-mittari ei tullut vieläkään täyteen. Ei luojaa. Final Formisen saa onneksi päälle. Mukavampaa, kun olisi noita noupadeja pikkusen enemmän, eikä noin pientä määrää. Näillä ei voi mitään. Sitten eräs
eri tavalla. Otetaan täältä. Saadaan drive täyteen. Gather! It's over! Gather! It's over! Väärä nappi. 10 leveliä. Voi saatana. Mulla tuli misklikki tossa noin. Oho. No niin. Misklikki tossa noin. Back off!
tosta eteenpäin. Ja pitkää. Noin. Mulla on vähän semmonen... Tässä ihan alussa ei ole kyllä mitään tarraa. Mä oon siitä aika varma. Mä oon tarraa kun pala pelin palaa. Mulla on vähän semmonen tunne, että... Tuolla linnassa.
osa on yksi. Ah, ei riitä korkeus. Täytyy mennä korkeammalle. Tosa ei ole mitään. Älä peli please viitti. Että korkeus ei riitä. Sitä. Täytyy ottaa täältä. Ja aivan liian alhaalla. Ei jumalista. Drivein. Ei jumalautaa. Inhottavaa.
Se menee tuonne. Täällä on yksi vielä. Jossakin. Yksi vielä jossakin. Ai, vittu! Menkää nyt muualle! Osa on vihautun luona. Ei ole. Okei. Okay. Osa ei näy mitään. Täälläkään. Tonne me ei päästä. Missä ihmeessä täällä on yksi palapelipala? Voi täälläkään. Gather! Se joutuu kiemurtelemaan ja kaartelemaan. Osu nyt siihen, kun sillä vaan... Oi, millihelaa. Hei. Taas yksi sieltä. Pakko tehdä tollain.
copy. Voi vitu hieno. Drivilla. Koska korkeus ei riitä tohon. On tää niin mahtavaa. Alter of Nacht. Ai niin, tää on tää pätkä. Tuolta ei tule vihollisia vastaan. Liikaa korkeutta laskee. Eikä tuu vihollisia vastaan. On. Tosi mahtavaa. Jaha. Antakas mulle pikku hetki. Jipelkaa ite on katkossa yhteyden. Kaiutin, kun ei voi pysyä yhteys sitten, kun allergi toimii. Kaikkein paras on ja tohon. Paras on tästä aloittaa. Gather! Back off! Gather! No boy, it. Back off! Gather! Se on maksimissa. Pelin palaa siihen suhteen. Ja Veskulle oikein mukavaa sunnuntaipäivää. Millain muuten menee? Ja nyt kun on vähän enemmän porukkaa, niin vetää tämmönen pieni shoutout hetki. Musta noin pari shoutout. Joo, olkaapa hyvä.
ollaan tosiaan vesku siinä til... Eipä mitään hyvin mene, bird by sleep, peluu. Noni. Meinaakse... Juu, olkaa hyvä. Jatkaako sä tänään bird by sleepia? Itellä on tässä nyt kun on vähän paremmin hallussa toi abilityt, tai hallussa kunnolla, niin nyt on palasien keräämistä ja sitten loput arkut. Oltavasti ensi viikolla. Okei, okay. Joo. Sitten Space Paranoidsia seuraa, tai ei. Twilight Towniin. Pitää sieltä liikkeelle. Kun mulla on tosiaan... Break meni tokalla, pitikö sen kanssa maltilla taisella? Hetkinen, Break. Se on Terran tarinassa, kyllä, joo. Joku... Kun mä nyt en muista sitä. Uksivaro oli vielä oma henkilö. Jaa, niin, joo. No, oisit heti sanonut, että Xibar, niin mä oisin tiennyt heti.
Gather! Ei, ja sitten kaikki noi kammata levis jokisen eväät pitkin maata. Tonne alas. No. Eikä potioni. Hyvä. Antakaas mulle katsoa pikku hetki, mulla soi puhelin. Niin, mun äitini soitti
Hyvä. Twilight Town on kunnossa, sitten olisi Radiant Garden. Radiant Garden, mutta se on se... se on se yksi ovi. Yksi ovi, minkä takana noi kamat on. Mä saan naapurilta tosiaan yhden uuden tavaran tähän näin, tän nahkasohvan tilalle. Matkustetaan sitten tohon. Ehdottomasti tähän. Tehdään tällain. Mennään tänne. Ensi alkuun. It's over! Yeah, you take this! Vähän tota... drivea ylöspäin. Noin. Joo. Tallennetaan tähän näin. Sitten... mä rupeen tosiaan vähän esivalmistelee täällä asioita. Et saadaan sitten asiat hoidettua. Ja siis totta kai me jatketaan tätä Kingdom Hearts 2 tänään myöhemmin. Mutta mä infoon siitä sitten vain ja ainoastaan omassa Discordissani. Et mä en nyt rupee sitten moneen paikkaan niinku laittaan. Viestiä. Tällä kanavalla tosiaan. Harmi tosiaan, kun tässä tuli nyt tämä mitä tunnin mittainen. Hyvin harvoin on mitä tämmösiä. Mut näille ei voi mitään. Mut mä tosiaan infoon omassa Discordissani, koska tulee seuraava liven alkamisajankohta. Kiitoksia tosiaan, kun jaksit olla tähänkin saakka paikalla, ja me nähdään myöhemmin. Sommara.